No niin, pois, häiritsee, hei. Ajovaara, no! Perkele, ajovaara, no! Pois! Tuo. Se on näkökentässä pois. No. Mä en näe peilistä mitään, kun sä oot siinä tiellä. Perkelee. Tuo käydä tuo potti jo vittu, niin se on 12 neliöä. 2 tuommoista sinne mahtuu, jos se... Tai kuinka... 12 kuutiota on potti. Kuinka iso se on se tallo? Noin niinku 18 metriä ja 2 metriä 20 senttiä korkea. Eli sit tulee se 37 neliöä, kuutio. Eikö tuo onkin kokonaisena toi on se 12 kuutio? Ja toi on pätkästi pois. Se on ehkä 10 kuutio.